Huomenta. Kello on tällä hetkellä vähän yli 10. Herättiin tuossa ehkä joku tunti sitten. Ja nyt lähdetään Oulusta kohti seuraavaa paikkaan. Aamupala ei ole vielä syöty. Ajetaan ekana siis johonkin varmaan ABClle syömään jotain. Ja joo, katsotaan mikä on seuraava määränpää. Huomenta munkin puolesta. Tässä just vetämässä jonkinnäköistä aamupalaa, jonka Noora haki. Selkä on kipeä, kyljet on kipeänä, että kun tossa on se kumpu, niin nyt on vähän kolottaa vähän joka puolelle, päätä särkee, mutta kyllä se tästä tää päivä pikkuhiljaa lähtee käyntiin, ja kun me päästään matkassa eteenpäin, nyt lähdettiin kohti Haaparantaa. Mullakin oli aamulla, kun mä heräsin, itse asiassa vielä vähän, mutta se on lähtenyt, niin toi samanen pääkipä, kun mulla oli selkäkipeä eikä muuta, mutta pääkipeä. Ja sit kun mä heräsin aamulla yhdessä vaiheessa, niin mä olin täällä silleen, täällä oli jotenkin ollut niin kostea ilma ja jotenkin niin vähän happea, että voisiko siitä johtuu niinku pääkipu. Voi olla tai sitten vaan nestehukka. Ei, mut heti kun mä menin ulos ja sain silleen happea, niin se alkoi niinku lähteä. Oli pakko avaa ovi ja jatkaa hetki uniin, koska oli niin semmoinen. Voi olla. Just äsken ylitettiin Ruotsin raja ja nyt ollaan täällä Haaparannassa Ruotsissa. Tossa on itse asiassa ensimmäinen näky, minkä mä näen, on Ikea, ja tänään me mennään sinne syömään. Ja sitten astutaan Euroopan tai Pohjois-Euroopan suurimpaan karkkikauppaan. Kattele vähän mitä täältä löytyy. Mietiskellään, että otetaanko me 3 kiloa näitä, että me saadaan 2 kilon hinnalla. Otetaanko karkkia? Lähdetäänkö me ihan kreiseilee? No kun me viedään tuliaisiksi, niin voisihan se ottaa. 3 kiloa? Niin no sit menee yli kilo tuliaisia helposti. No joo. Kyllähän tää aika siistiltä näyttää. Siis kattokaa mikä täältä löytyy. Tämmönen ihan jäätävän niinku moukarin kokoinen purkkapallo. Lähti vähän mopo keulimaan. Se on niinku 1,5 kiloa toi meikäläisen pussi ja vielä vähän jäljellä. Mulla on 600 grammaa. Nyt on Haaparanta nähty, mitä nähtiin. Oli hyvät lihapullat Ikeassa. Kiva vähän vaihdella, että kukaan syödään jotain niinku valmis semmoista pikaruokaa. Nytten matka jatkuu. Nyt mennään pohjoisimpaan pisteeseen, mitä me tän reissun aikana mennään. Ja mietittiin, että otettaisiin itse asiassa majoitus, koska ensi yöksi on luvattu sadetta. Niin vaikka tässä autossa on ollut ihan ok nukkua, ei ole ollut sinänsä ongelmia, niin olisi ihan kiva, että jos sataa, niin saisi niinku majoituksen. Niin katsotaan, jos me mentäisiin johonkin hotelliin tai löydettäisiin joku semmoinen suht edullinen. Mietin kotona sitä, että kun tultiin tälle just sille syyskuun ekalla viikolla, elokuun vikalla viikolla tämä reissu tekee, niin ei ihan nähdä ruskaa, mikä olisi ollut siisti nähdä. Pari viikon päästä olisi voinut jo nähdä jonkin verran. Mut onhan täällä vähän itse asiassa oransseja puita nyt, kun kattelee, että ehkä mä pienen ruskan näin. Testissä tämmönen mini-jäätelö, mikä löytyy sieltä karkkikaupasta. En oo ikin nähnyt edes tämmöstä, mutta joku mini-suklaajäätelö. Joo, mini-suklaajäätelö. Ei tää mikään jäätelökään oo, mutta niinku yrittää olla. Näitä oli kaikki eri makuja. Se on tämmönen, en mä edes tajunnut. Okei. Okay. Vau. Onks helppo syödä? Mm-mm. Mitä siellä on? Onko se niinku suklaata vai jotain karkkia? Siellä on tää mansikatöhnää ja tää päällinen oli suklaata. Ei jatkoon, mutta ihan hyvä yritys. 2/5. Pitää saada toi hirveen jälkimaku tosta. Se just tippuu yhteen se äskeinen karkki. Mutta sitten uutta karkkia, mitä en ole ikinä maistanut. Tämmönen sandwichi. Tääkin olisi jäätelö oikeesti. Ja niitä mä oon syönyt joskus, mutta no niin. Tää näyttää vähän epäilyttävältä, mutta rehellisesti ei mitenkään erityisen hyvä, mutta parempi kuin äsken. 3/5. Kello on 4:30 ja saavuttiin tänne hienoihin maisemiin Rovaniemelle. Oli muuten jonkun verran pidempi matka, tai tuntui pidemmältä matkalta nyt toi 1,5 tuntia, mitä mä tässä ajoin, kuin eilen. Että alkoi vähän tökkiä, koska väsytti ihan hirveästi.
se ehkä niinku parhaimmat yöunet ei tullutkaan sitten tuolla tota autossa loppujen lopuksi, vaikka ihan hyvältä niinku silleen tuntui nukkuessa. Eli ihan hyvä, että varattiin hotelli, pääsee suihkuun, pääsee nukkuun sänkyyn ja pääsee niinku lepäämään nyt hetkeksi. Just näin, ja siellä on ehkä saunakin. Niin, koska sen jälkeen alkaa kotimatka. Totta, puolessa välissä aletaan olemaan sitten huomenna. Ollaan varmaan itse asiassa yli puolessa välissä, koska me ollaan ajettu paljon pidempi reitti. Nyt me tullaan vaan suoraan Suomen läpi kotiin. Jep. Sitten saavuttiin meidän hotellille. Tämä on täällä niin kuin joulupukin maassa, tämmönen punainen hökkeli. Ja sitten astutaan sisään. Ja ensivaikutelma. Ihan siisti pikku hökkeli mökkeli. Miinus, että me jouduttiin tähän vastaantuloikkunalla. Niin tää ensimmäinen. Kaikki näkee. Ja vessa. Siellä on sauna! Ei ole. Siellä on sauna! Mitä? Mä oon ajatellut, että täällä olisi sauna. En mäkään. Ui jumma! Oli vörtti. Se on hänessä. Se on hänessä. Oh my god. Sitten tää ei kuitenkaan toiminnassa. Eiköhän pistetä heti sauna lämpiämään. Tää on tämmönen moderni. Mites tää toimii? Näin. Laitetaan 70 astetta. What? Se on lämmin. 60 olisi parempi. Sit voi heittää löylyjä. Nyt tuli sauna testattu ja oli muuten yllättävän hyvät löylyt. Niinku ihan 5/5. Ja sitten hakemaan iltaruokaa. Me haetaan varmaan joku vaan valmis ruokahommeli aamuksi ja tähän illaksi. Koska tuolla on mikro, niin miksei ei jaksa syödä mitään hampparia tai pizzaa tai mitään muutakaan vastaavaa. Ollaan pari kertaa syöty ja se riittää. Ja sitten vuorossa taas maistelua, eli Prime, tämmönen lemon limemaku. Mä oon aika varma, että mä en tästäkään tykkää. Tässä on 10,5% coconut wateria ja mä inhoon yli kaiken kookosta, mutta kokeillaan. Ainakaan tää haise niin pistävän kookokselta kuin viimeksi. Ei tätä roskikseen tarvi heittää, se toinen oli niinku ihan roskiskamaa, niin tää on sentään ihan juotavaa. Ei todellakaan ollut hyvä. Tää on niinku, jos se edellinen, se ei saa edes pisteitä 0/5 taulukolla. Tää on 2.2/5. Elikkä en mä tätä ostaisi, ja herran jumala, ne ketkä on ostanut tätä jollain 10 eurolla. Ei kiitos. En edes ostais tuolla 2.85 hinnalla tätä uudestaan. Ehkä mä niinku voisin maistaa niitä muita makkuja. Se sininen purkki on todennäköisesti se paras. Sitä mä voisin vielä maistaa, mutta nää on aika lailla tämmöstä Skeidaa. Joo, me tarvitaan sun mielipide tähän. Mä tykkäsin siitä, kas se maistui karkille. Niin, se oli kyllä huono mielipide toisaalta. Oli se aika parempaa. Tää on tylsän makuinen, se on vaan lime. En ostais uudelleen, ei oo hintansa vörtti. Huomenta, se olisi aamupala aika. Tässä meikäläisen ensimmäinen ateria. Just käytiin joulupukin luona. Ei saatu sieltä mitään kuvamateriaalia johtuen siitä, että siellä on semmonen kuvauspalvelu, että kun menee siihen pukin vierelle istumaan, niin meistäkin otettiin semmoinen kuva ja se maksoi 35 €. Se halvin oli 35 €. Niin halvin. Semmoinen peruskuva, niin kuin ei edes mikään ihmeellinen. Niin kuin, että. Kyllähän mä oletin, että ne maksaa, mutta mä olisin ajatellut, että se on jotain 20 edes. En mä sillä siltikään ostanut. Mut kuitenkin. Sitten me käytiin kiertämään ne kaikki kaupat ja kaikki niistä sä kuvasit. Joo, niistä mä kuvasin kaikkia klippejä ja tollasta. Että ihan siistin näköistä. Täällä on tämmönen joulumeininki niin kuin ympäri vuoden. Ihan hauska. Joo. Rovaniemen hotelliarvostelu, elikkäs ensimmäisenä palvelu. Se myyjä oli masentunut työhönsä. Joo, pari otteeseen, pari eri työntekijää. Mä huomasin, että ei niin ystävällisiä tai silleen niin kuin olisi voinut ehkä olla vielä jotenkin ystävällisempiä. Kyllä mä ymmärrän, ei se työnteko kivaa ole. Niin. Mutta voi edes esittää vähän, jep. Jos ja ei asiakas ole ilkeä. Niin, ja sit se, jos esittää, niin sit se ei tarvi olla semmonen niinku väkisin vääntämisesittäminen. Sekin näkyy kyllä, paistaa läpi niistä. Elikkäs mä sanoisin, että palvelukokemuksena 3/5. 3/5, kyllä se vähän niinku voisi olla vielä parempi. Sitten huone.
Ja 6/5. 5/5, sauna, täydellinen yllätys. Mm. Se oli niinku, me ei tiedetty, että siellä on sauna. Me ei tiedetty, että se on siinä rakennuksessa. Siinä luki sauna, mutta mä ajattelin, että se on joku hökkeli siinä vieressä tai jotain vastaavaa yhteiskäytössä niin. Vielä tai jotain. Mutta niinku, että sieltä löytyi sauna. Oma, sai lämmittää niin paljon kuin huvitti ja tälleen täydellinen. Muutenkin yleissiisti, kaikki mitä vaan tarvii. Niin siis se oli todella siisti ja sit plussana taas sieltä löytyi mikro- ja jääkaappi. Ja se oli oikeesti tosi tilava verrattuna normaali hotellihuoneeseen. Se oli niinku iso ja tilava. Avara. Hyvin. Joo. Ja siinä oli ilmainen parkkipaikka. Ja vielä ove edessä se parkkipaikka, sai kamat kannettua. Yleiset tilat. Me ei käyty yhdessäkään ravintolassa, mitä siellä on. Siellä on tosi monta ravintolaa. Niin se on vähän paha sanoa, mutta esimerkiksi se aamupala-aula. Mielestäni ihan 5/5. Joo, siis sille yleisviihtyisää. Sitten siellä oli se tietty niitä pikkuputiikkeja ja tällaisia. Ja sitten jos olisi ehkä jollain tavalla varakkaampi, niin sitten siellä olisi niitä hienoja ravintoloita. Ja löytyisi varmaan jotain poronkäristystä ja kaikkea maailman juttuja. Ja tällaista, niin... Mut ne, missä me käytiin, eli se, missä on joulupukki, ja me käytiin ne niinku esim. Siellä postissa ja ne semmoset kaikki putiikit, niin olihan siellä niinku tekemistä. Joo, mut sit ei kuitenkaan niin paljon ehkä, no en mä tiedä, onko se aktiviteetti, mut on mä annan 4/5. Mäkin annan 4/5, aina voi parantaa. Semmonen yleinen tunnelma, niin mä sanoisin, että siellä oli kiva semmonen jouluvipa, samanlainen miljöö vai mikä rakennettu sinne koko paikkaan, semmonen jouluteema, niin mun mielestä toimi. Tietty Rovaniemellä se pitääkin ehkä olla 4/5. Joo. Sitten aamupala. Mun mielestä se oli ehkä parempi ja kattavampi kuin edellishotellin aamupala. Sieltä löytyy erilaisia vaihtoehtoja, mä en tiedä, oliko siellä nyt niitä sun leipiä. Oli erilaisia leipävaihtoehtoja, oli jälkkäreitä erilaisia ja sitten muutenkin todella hyvä 4.5/5. Joo, 4.5/5. Ei, 4/5 sen takia, koska se munakas, niin se olisi voinut olla jotenkin parempi ja ne pekonit olisi voinut olla parempia. 4/5, okay. Joo. Viimeisenä hintalautusuhde. Mitäs mieltä? 125 €. Siis mun mielestä aika sama kuin se eka, mitäköhän se oli. No mut sauna. Oma sauna. Jotkut, toi niinku, oli kyllä 5/5. Joo, koska jotkut oikeasti verottaa pelkästään sit saunan käytöstä, yhteissaunan käytöstä useampia kymppejäkin. Joo. Tai yksityissaunasta voi oikeasti olla useampia kymppejä. Joo. Niin mä sanoisin, hintalaatusuhde on kova 5/5. Siis joo, en mä niinku parempaa ole, niinku odota, niin. Koska mä en odottanut edes sitä saunaa, koska me mentiin sinne. Niin. Joo. 5/5.